No, Kuntolakso uimahalli, jäähalli, parkkitalo, paketti tässä kokonaisuudessa toimii tämmöisellä elinkaariajattelumallilla, eli käytännössä me kaupunkina ollaan tässä vuokralaisena omistajana, on tuo Seb Leasing Oy rahoitusyhtiö ja sitten YIT:hän tämä rakenti tässä ja hoiti samalla tuo jäähallin peruskorjauksen ja sitten tässä konsortiossa mukana on Kaverio, joka on meillä ylläpitokumppanina ja ylläpitää tätä paikkaa seuraavat 20 vuotta ja sen jälkeen sitten katsotaan, että mitenkä siitä eteenpäin. Totta kai kun tehdään tämmöistä isoa rakennusta ja isoa kompleksia, missä on mukana uimahallia, on jäähallia, on parkkitaloa, niin siinä oli monta vaihetta ja sitten sitä vielä vaiheistettiin vähän johtuen tuosta jäähallin käytöstä. Et iso kokonaisuus, paljon kokouksia, paljon papereiden läpikäymistä, mutta sitten kun lopputulos nähtiin, niin onhan tämä ihan huikea paikka. Vanhan hallin kävijämäärät on paukkunut jo ihan kirkkaasti ja kohta on lähemmäs 300 000 käyntikertaa tässä uudessa uimahallissa, että hienosti on mennyt tästä vaikeasta ajasta huolimatta tämä alkuun uimahallin osalta. Kohteessa kaverille tietysti on iso vastuu siitä, että meillä on turvalliset tilat ja puhtaat tilat käyttäjille ja se on meillä tietysti sitten se prioriteetti siinä, että laitteet toimii ja tekniikka toimii ja tilat on miellyttävät tulla ja ennen kaikkea tietysti kun uimahallissa ollaan, niin vesi on puhdasta ja käyttäjille turvallista. Silloin kun suunniteltiin tämän uuden uimahallin palveluita, niin mietittiin, että meille on aika monta eri toimijaa tulossa taloon. Meillä idea virisi, että meidän on kyllä pakko saada kuitenkin kaikki puoltamaan yhteen hiileen sen yhteisen asiakaskokemuksen takaamiseksi. Ja niinpä päätimme perustaa tämmöisen Kuntolakso-tiimin, jossa on siis osallistujia Kaverionilta, Kalpa Hokkeilta ja kaikilta muitakin tahoilta, ketkä tässä hallissa toimii. Tiimin avulla tosiaan varmistetaan, että kaikilla on tieto talon tapahtumista ja yhteisen päivän päämäärää kohti päästään sitä kautta.